Miettinen, tervetuloa Pallo TV:n haastatteluun. Mikäs mimmi siellä oikein on ja mitä siellä teet? Minä olen Lepposen savolainen alun perin ja syttynyt jalkapalloa sieltä ihan lapsuudesta lähtien ja nykypäivänä saan tehdä unelmatyötä jalkapalloa työkseni Suomen Palloliitossa ja olen huippujalkapallopäällikkö siellä tyttöjen ja naisten puolella ja lisäksi valmennan sitten vielä toistaiseksi U19 maajoukkuetta. No, ollaan Pohjois-Suomessa. Millaisena näet keväällä 2019 pohjois-suomalaisen tyttöjalkapallon? No, juuri äsken tuossa noita pelaajalisenssien määriä kuuntelin ja suurin kasvupotentiaali on tällä hetkellä täällä tytöissä. Eli kun katsotaan pelaajamäärien kasvua, niin tytöissä on tullut eniten lisää ja muualla Suomessa jopa monissa piireissä pelaajamäärät on vähentynyt niin tytöissä kuin pojissa ja Pohjois-Suomessa. Iloisesti se on mennyt eteenpäin. Ja se kertoo siitä, että toiminta on virkeätä ja sieltä tulee myös nuoria tyttöjä koko ajan lisää mukaan. Mutta myöskin ihan kilpailullisella tasolla, niin vaikka Onsilla on ollut tiukkaa sarjassa pysyä, niin Pohjois-Suomen lippulaiva naisjalkapallossa niin on monta vuotta peräkkäin tuottanut maajoukkoja pelaajia paljon ja myös pelaajakehityksen laatu on pysynyt laadukkaan. No, miten näet, onko Pohjois-Suomi tarpeeksi haastava paikka tyttö kautta naisjalkapallolle kehittyy? No, meillähän on nais- ja tyttöjalkapallossa semmoinen mahtava mahdollisuus kuin pelata poikien kanssa. Ja hyvä esimerkki siitä on Vilma Koivisto Rovaniemeltä, joka nyt teki ensimmäisen ammattilaissopimuksen Piteon Damallsvenskanin mestarijoukkueeseen. Ja aina ei tarkoita sitä, että se oma tyttöjen joukkue pitäisi olla liigatasolla tai BNSM-sarjatasolla, vaan jos parhaat tytöt pääsee olemaan poikien mukana, niin pienistäkin paikoista voi ponnistaa tosi korkealle. Ja Vilma toimiko on siitä erinomaisena esimerkkinä, että Rovaniemeltä Ruotsin huipulle, niin se on loistava malli. Onko siis valmennuksen taso täällä nyt sillä tasolla, millä sen pitäisi olla? Kun ilmeisesti tyttöjä on tulossa, niin pystyykö me vastaamaan niihin haasteisiin? No, monissa seuroissa on se haaste, että mä uskon, että tyttö olisi enemmän tulossa, kun on valmentajia ja seuroilla on mahdollisuus ottaa. Ja sen takia toivoisin myöskin, että seurat heräisi siihen, että tällä hetkellä Pohjois-Suomen pelaajapasseista niin 36% on tyttöpelaajien passeja. Ja se tarkoittaa myös sitä, kun seurat tekee resurssointeja henkilötyövoimaan ja kun palkataan päätoimisia, niin pitäisi huolehtia ihan samalla lailla niitä tyttöpelaajista sieltä ihan nappuloista lähtien. Mutta kyllä täällä on myös hyviä valmentajia paljon ja se on tärkeää, että meidän valmennusosaamisen kehittäminen, kaikki nämä kehittämisen seurantatapahtumat, mitä valmennuskeskus toteuttaa täällä tai Rovaniemellä, niin meidän valmentajat osallistuu niihin ja kehittyvät jatkossakin. Nyt kova kysymys. Arvostetaanko tyttöjalkapalloa tarpeeksi? No, mä oon aina sanonut, että arvostus pitää ansaita omalla työllä. Ja mä toivoisin, että me saataisiin enemmän mahdollisuuksia näkyä, jotta ihmiset näkisivät, miten hyvää työtä tehdään. Se arvostus ei lähde sillä, että vaan vingutaan arvostusta, vaan se lähtee sillä, että se tietoisuus lisääntyy siitä, että esimerkiksi miten hyviä valmentajia vaikka Onssissa on ja miten hyvää työtä Liisa-Maija Rautio tekee Ropsin naisten ykkösdivisioonassa tällä hetkellä ja miten Pasi Tuutti auttaa siellä ja jalkauttaa valmennuslinjausta myös tyttöpuolelle ja sieltä se arvotus lähtee siitä jokapäiväisestä toiminnasta, mutta meidän pitää päästä kertomaan niitä tarinoita, jotta ihmiset tietää lisää. Tätä klippiä varmaan katsoo monta tytön tai pojankin vanhempaa, niin sanoppa se yksi semmoinen viisastakin, miten se kynnys ylitetään, että musta tulisi valmentaja, kenties huoltaja, joukkuejohtaja, mitä se tarvii? Annapa nyt pikku klippi, kun olet nähnyt niin paljon. No siis, mä sanoisin myös seuroille sellaisen viestin, että on tärkeää napata niihin pelaajiin kiinni silloin, kun ne vielä pelaa. Eli valmentajakoulutuksen aloittaminen silloin, kun pelataan, niin kehittää myös pelaajan omaa ymmärrystä siitä pelistä ja se ei ole ollenkaan haitallista siinä vaiheessa myös nähdä sitä peliä vähän eri näkökulmasta. Ja silloin kun me otetaan ne mahdolliset potentiaaliset tulevaisuuden valmentajat kiinni jo siellä aikaisemmassa vaiheessa, niin sitten kun ne jonain päivänä lopettaa sen pelaamisen, niin on helpompi siirtyä sinne valmentamiseen. Että kyllä se vaatii semmoista niin kuin headhunttausta, eli seurasta pitää löytyä ihmisiä, jotka panostaa siihen, että ne etsii niitä entisiä pelikavereita ja innostaa isä ja äitä, mutta se pitää aloittaa ajoissa ja suunnitelmallisesti. No, jos saisit diktaattorin valtuudet, mitä muuttaisit Suomessa tyttö kautta naisjalkapalloa? Mä en
usko diktatuuriin. Mä uskon yhdessä tekemiseen ja vahvasti ihmisten osallistamiseen ja eri mielipiteitä kuuntelemalla, niin löytyy hyvät ratkaisut. En mä keksi yhtä asiaa, mitä mä muuttaisin. Mä haluaisin vaan, että me saadaan kaikki tekemään yhdessä yhteiseen suuntaan. Se ei tarkoita, että kaikkien pitää tehdä samalla lailla asioita, mutta että meillä olisi yhteinen tavoite, joka on kehittää suomalaisia pelaajia kansainvälisen tason huippupelaajiksi. Ja sitten mä pystyisin auttamaan, meidän muu henkilökunta pystyisi auttamaan niitä seuroja niissä keinoissa, miten se tapahtuu. Mutta sellaisen hengen, että me tehdään jo helvetin hyvin täällä Suomessa. Me ei oltaisi MM-kisoissa oltu viime vuonna 17-vuotiaassa, me ei oltaisi 4 vuotta sitten oltu MM-kisoissa, jos me tehtäisiin huonoja juttuja. Ja ollaan ylpeitä siitä, mitä me nyt tehdään, ja jatketaan sillä, että me tarvitaan joka ikistä ihmistä ja sitä niin kuin osaamista siellä arjessa ja tehdään hommi yhdessä. Ja nyt tulee kova kysymys. Mitä yhteisöllisyys merkitsee suomalaisessa jalkapallossa? Se on kaikki kaikessa, koska mä en pysty tätä hommaa viemään yksin eteenpäin. Ja se on tosi tärkeää, että ihmiset, jotka on mukana, niin tuntee, että heitä arvostetaan, heidän työtä arvostetaan, he on tärkeitä siinä toiminnassa ja he kokee, että he saavat myös siitä henkistä mielihyvää, että he on mukana ja sitä kautta se mahdollistaa menestyksen. Kiitoksia, Marianne. Kiitos paljon.